Minä olen Heikki Lauha, toimin Verkessä projektisuunnittelijana. Ja täällä takanani häärää tuolien kanssa Leena Tuuttila, joka on myös Verkessä toimii suunnittelijana. Tervehdys. Ja meidän tarkoituksena on nyt toimia paneelin juontajina ja toivoisin nyt paneelia varten meidän panelistimme, eli Vili Lehdonvirta, Tietotekniikan tutkimuslaitos HIITistä, Sirpa Räikkönen, Lappeenrannan kaupungin nuorisotoimenjohtaja, Maria Rouvali, opiskelija Mietarin apuohjaajana Lappeenrannan kaupungin nuorisotoimenjohtaja, ja Jarmo Keto, Maria Rouvali, päällikkö The Groupista, opiskelija Mietarin apuohjaajana Lappeenrannan kaupungin nuorisotoimenjohtaja, ja Jarmo Keto, Maria Rouvali, päällikkö The Groupista. Ei ole mitään istumisjärjestystä. Ja sillä välin, kun tässä mikkejä hoidellaan, niin tästä käytännön puolesta, eli meillä on tunti varattuna aikaa tähän paneelikeskustelulle, ja tarkoitus olisi yhdessä keskustella nuorille suunnatusta verkkotyöstä ja sen mahdollisuuksista ja tulevaisuudesta, mitä se voi olla. Ja tarkoitus olisi, että tämä olisi keskustelevaa, eli teilläkin on mahdollisuus ottaa osaa, ja toivon mukaan otattekin, ja annatte kommentteja kaikesta siitä, mitä täällä puhutaan, ja mitä on tämän päivän aikana jo puhuttu. Ja jos haluatte kysyä tai kommentoida, niin meillä on täällä kaksi henkilöä mikkien kanssa, eli Merja löytyy minusta katsottuna vasemmalla, ja Tanja löytyy tuolta takaa oikealta. Eli heille, kun nostatte käden ja huikkaatte heille, niin he tuovat mikkiä. Ja myös yritämme saada äänestystä aikaan muutamiin kysymyksiin liittyen, ja toimitaan ihan käsiperiaatteella, eli nostatte käden ylös, jos koette, että vastaatte siihen kyllä. Myös, kuten tässä on aikaisemmin tullut jo ilmi, niin koska tämä striimataan verkkoon, niin Twitterin kautta on ihmisillä mahdollisuus myös kommentoida ja heittää kysymyksiä, ja pyritään myös niitä nostamaan tämän paneelin aikana, jotta heillä on mahdollisuus myös osallistua. Eiköhän aloiteta paneeli sillä, että osallistujat pääsee kertomaan itsestään. Joo, kiitos. Eli Heikki tuossa jo lyhyesti esittelikin teidät, mutta jos vaikka lähdetään liikkeelle siitä, että vielä kerrotte vähän itsestänne. Eli voitte kertoa vaikka siitä, että miten verkko näyttäytyy teidän arjessa ja työssä, ja toisaalta, että oletteko tehnyt nuorille suunnattua verkkotyötä, ja jos niin, millä tavoin. Aloitetaan vaikka Jarmosta. No, oikein paljon kiitoksia. Aivan valtavan hienoa olla täällä. Kiitoksia kaikille, että pääsin tänne tulemaan. Nimi on tosiaan Jarmo Keto, toimin projektipäällikkönä The Group ry:ssä nuorten peliseura-hankkeessa, joka on siis opetuskulttuuriministeriön Vreden edeltäjän rahoittama hanke. Hankkeen tarkoituksena on edistää, kehittää ja parantaa järjestäytymisastetta nuorten verkkopelaajien, tietokonepelaajien joukossa. Ja oikeastaan tämä Suomen elektronisen urheiluliitto, johon viitattiin, niin on aika pitkälti meidän kätilöimä 13 jäsenjärjestön muodostama liitto tällä hetkellä. Minullahan verkko näyttäytyy jokaisessa mahdollisessa työssä ja oikeastaan näyttäytynyt läpi elämän sieltä pienestä asti. 5-vuotiaana rupesin pelaamaan tietokoneella yksin ja 13-vuotiaana sitten porukassa ja 16-vuotiaana rupesin jo järjestelemään turnauksia ja tekemään enemmän tämmöistä seuratyyppistä toimintaa. Että se on kyllä kulkenut mukana oikeastaan ties kuinka pitkään. Kosketus nuorisotyöhön mulla ei ikinä ollut ennen kuin sitten tätä kautta tulin toisesta päästä sisään, mutta en ole ikinä ollut sen nuorisotyön kohteena. Moi! Mä oon Maria Rouvali ja 5 vuotta ollut Netarissa vapaaehtoisena, eli 3 vuotta siellä Habbo-hotellin Netaritilassa, plus sitten nämä leirit ja tapaamiset sun muut reaalimaailmajutut. Sitten vuoden olin Netari TV:ssä ja se kesti sitten sen vuoden vaan, koko Netari TV. Ja nyt on ollut vuoden sille
tehnyt vähän niitä näitä Netarissa, että lähinnä ollut leireillä ja sitten näissä tapaamisissa mukana. Sitten mä opiskelen nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi Keudassa ja sitä kautta olin sitten 7 viikkoa Verkellä työharjoittelussa, että sitä kautta tuttu tämä Verke myöskin. Ja sitten verkkoa käytän niinku ihan joka päivä, että oikeastaan mä oon niinku täällä edustan nuorta opiskelijaa, joka käyttää verkkoa päivittäin. Hei, olen Räikkösen Sirpa Lappeenrannan nuorisotoimesta ja nyt sanoisin varmaan sen oman roolini ehkä tässä, että olen nyt enemmänkin varmaan se mahdollistaja. Eli en ole ollut näissä netareissa sun muissa koskaan, olen saattanut olan yli katsoa, kun meidän työntekijä on siellä tehnyt töitä, että koen olevani sellainen henkilö, joka taistelee niistä asioista, että meidänkin pienessä kaupungissa niin voidaan tätä verkkonuorisotyötä tehdä. Ja sitten se, että ollaan vielä aika nuori tekijä sillä saralla, että ollaan saatu meille nettinuorisotyöntekijä vakinaistettua tämän vuoden aikana ja silloin aikaisempaa, kun tätä lähdettiin ajamaan eteenpäin, niin lähdettiin juuri sillä ajatuksella, että tämä on uusi sara, mihin tarvitaan resurssia ja se onnistuttiin saamaan, mikä tämän päivän tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa, kun voitte kuvitella tämmöistä nuorisotyön saraa, että sinne niitä uusia virkoja ei napsahtele ihan tuosta noin vaan, niin koetaan, että tämä on meille iso mahdollisuus ja me halutaan katsoa, mitä tämä kortti pitää sisällään. Joo, hei vaan kaikille ja onnittelut nyt munkin puolesta tämän Verken perustamisen johdosta. Aivan loistava juttu. Mun nimi on siis Vili Lehdonvirta, mä oon taloussosiologian dosentti Turun yliopistossa ja tutkija tietotekniikan tutkimuslaitos HIIDissä. Mun kosketus nuoriin tulee tämän tutkimuksen kautta, eli mun tutkimusaiheita on tämmöinen virtuaalinen kuluttaminen netissä ja sosiaalisuus verkossa. Ja sitten kun verkon käyttäjät on usein näitä nuoria, niin sitä kautta mä sitten olen näitä nuoria erityisesti tarkastellut. En ole sinänsä mitään nuorisotyötä kyllä tehnyt, mutta olen mielenkiinnolla seurannut Netari-projektia. Että mun mielestä se on ollut tosi hieno juttu ja ymmärtääkseni Suomi on ollut tässä ihan uran uurtaja myöskin. Kiitoksia. Mennään sitten varsinaisiin aihepiireihin, eli aloitetaan nuorten verkon käytöllä. Ja pohjustuksena ehkä tämmöinen, että kuten tiedämme, internetin käyttö on olennainen osa nuorten arkea. Ja Tilastokeskuksen mukaan siis 2010 käytännössä kaikki suomalaiset nuoret käyttävät nettiä. Valtaosa eli 90% 16-24-vuotiaista nuorista käyttää nettiä päivittäin ja netin päivittäinen käyttö yleistyy siis edelleenkin. Ja netin käyttö on muun muassa asioiden hoitoa, tiedonhakua, mutta yhä useammin myös sosiaalisen median yhteisöpalveluiden käyttöä. Ja tämä on yleistä etenkin nuorten keskuudessa. 83% 16-24-vuotiaista on rekisteröitynyt jonkun yhteisöpalvelun jäsenyksi. Ja 44% seuraa jotain yhteisöpalvelua päivittäin. Nämä lukemat on varmasti kyllä noussut vuoden aikana myöskin. Tästä voitaisiin tehdä yleisökysymys käsiäänestyksellä, kuinka moni täällä olevista on rekisteröitynyt jonkun yhteisöpalvelun, siis Facebook tai Twitter tai vastaavat, niin jäseneksi? Aika moni. Aloitetaan vaikka Vilistä, niin mitäs tämä nuorten netin käyttö niin kuin tilastollisesti, minkälaista ajatusta ehkä niin kuin määrällisesti ja laadullisesti, niin tämä herättää. Joo, mä voisin tämmöisen kulman tähän tuoda, että tosiaan netin käyttöä voidaan mitata eri tavoin, ja yksi on just tämä käytön määrä, esimerkiksi minuutit vuorokaudessa tai niin edespäin. Sitten on käyttötaidot, että kun puhutaan Georg Henrik Wrede viittasi näihin digitaalisiin natiiveihin, ja sillä tarkoitetaan sitä ajatusta, että nuoret niin kuin osaisi paremmin käyttää näitä palveluita kuin yhtä paljonkin käyttävät vanhemmat ihmiset, mutta siitäkin on nyt sitten tutkijoiden keskuudessa epäselvyyttä, että onko todella näiden nuoret olisi välttämättä itse asiassa taitavampia. Mutta kolmas mittari, mitä mä oon itse ollut ikään kuin esittelemässä, on tämmöinen ajatus siitä, että netin käyttöä pitäisi mitata myöskin sen netin ikään kuin psykososiaalisen merkityksen kannalta sille ihmiselle. Eli voi olla, että meillä on kaksi ihmistä, nuori ja aikuinen, joille
jotka käyttää vaikka yhtä monta minuuttia päivässä nettiä tai jotenkin tiettyä verkkoyhteisöä, mutta mikä se henkilökohtainen merkitys on? Esimerkiksi kuinka voimakkaasti ihmiset samaistuu siihen verkkoyhteisöön? Niin siinä me on havaittu voimakkaita eroja esimerkiksi tämän Suomi 2009 datan pohjalta, niin 18-25-vuotiaat niin samaistuu 2-3-4 kertaa voimakkaammin verkkoyhteisöihin kuin vanhemmat käyttäjät. Sirpa, huomasinko, että käsi ei noussut ylös? Ei noussut. Täytyykö tätä perustella jotenkin? Ei tarvitse perustella, ellei halua. Joo, minulla on tämmöinen henkilökohtainen ratkaisu tehty tässä asiassa niin, että olen ymmärtänyt näin. Lapset on Facebookissa ja itse olen ajatellut niin, että jos minut haluaa joku tavoittaa, niin tietää, mistä löytää puhelinnumerot sun muut. Ja on varmaan semmoisia asioita, mitä en halua ehkä jakaa kaikkien kanssa, että tykkään hirveästi vielä tästä live-roolipelaamisesta, että on tosi kiva niin kuin olla tässä ja nyt ja tavata ystäviä tässä ja nyt ja ihan oikeasti kuulla, kun se ystävä on siellä. Sitten jos työnantaja sanoo, että nyt se on sitten pakko sinne mennä, niin sitten varmaan menen. En varmaankaan mene vastahakoisesti, vaan nyt on vielä niin paljon muutakin tekemistä, että haluan sen aikani ehkä antaa jollekin muulle. Mutta tuosta nettiajasta ja tästä, niin haluaisin sen verran sanoa, itsellä on kohta 25 vuotta nuorisotyötä takana. Ja on ehtinyt nähdä sitä ja tätä, mikä on tullut. Ollaan oltu huolissaan siitä, kuinka paljon nuoret viettää TV-ruudun ääressä aikaa. Ja sitten kohtollaan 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 nuoret viettää TV-ruudun. Frede ja sitten Jukkakin puhui siitä, että tässä niinku koitetaan pysyä jonkun juoksun rinnalla. Ja sitten olisi tosi hyvä, jos pystyttäisiin ennustamaan vähän eteenpäin. Mutta kun ei voida ennustaa, niin nuoret ovat aika arvaamattomia siinä, että tässä mennään semmoisella veitsenterällä koko aika ja koitetaan pysyä perässä. Että se, mitä nuorisotyöntekijä tietysti toivoo, niin on se, että tässä jonkunnäköinen tolkku tässä touhussa pysyisi ja laillisuuden rajat olisi selvillä. Että koska kuitenkin nuorisotyötä tehdään, niin meillä on ihan selvä, että millä puolella tätä aitaa meidän pitää tässä pelata. Se mahdollistaa paljon, mutta siellä on myöskin sitä, mikä meitä vähän huolestuttaa, meitä vanhempia. Kohta päästään myös niihin lisää. Marjalta olisin kysynyt, nyt kun olet toiminut netariapuohjaajana ja aika paljon myöskin vertaisohjausta ja tämmöistä apuohjaajatoimintaa tehnyt, niin miten itse olet huomannut tässä ihan konkreettisesti, että onko tapahtunut esimerkiksi muutosta tässä käytössä, netin käytössä nyt näiden muutamien vuosien aikana, mitä olette esimerkiksi itse aktiivisesti ollut mukana tässä? No en mä oikeastaan itse asiassa näkisi, että olisi tapahtunut mitään hirveän suurta muutosta. Tämä on aika yllättävää sinänsä. Mutta ainakin Habbo-hotellissa on ollut ihan niinku samanlaista se käyttäytyminen sen 3 vuoden aikana, mitä mä oon siellä niinku ollut. Et, niin. Jarmolle sitten tähän yleiseen, että onko sulla tässä nuorten netin käytöstä, niin oletko itse kiinnittänyt tämän huomiota siihen, että miten tämä olisi muuttunut sun näkökulmasta katsottuna? Nuorten netin käyttö. En mä oikeastaan usko, että nuoret käyttää nettiä siihen, mihin ne sitä kokee tarvitsevansa, mitä palveluita siellä milloinkin on heille tarjolla. Mä nyt ymmärrän ihan alkuunkaan alkuperäistä asettelua, että mitä mieltä ollaan netin käytöstä. No mitä siitä nyt ollaan mieltä? Sitä nyt käytetään ja jos ei haluta ihan heittäytyä tuonne Pohjois-Korean meininkiin, niin näin se asia nyt vaan menee. Mutta Sirpaalle haluaisin tuosta ehkä pienen jatkojohdat, ei nyt tiedä kysymyksen, mutta on se huomioon tehdä. Et sanoit tuossa, että et halua mennä verkkoon, koska et halua jakaa itsestäsi siellä asioita. Okei, mutta verkkohan, mä varmaan tulen tämän vielä toistamaan moneen kertaan, niin verkkohan ei ole mikään paikka. Netti ei ole mikään paikka, mihin mennään, vaan se on yksi tapa viestiä. Ja jos ei siellä ole ketään ihmisiä, tai jos ei sulla ole tarvetta kenellekään siellä viestiä, niin mitä sinne sitten ihan oikeasti menemään, että se on vähän niin kuin ostaisi puhelimen silloin, kun kenelläkään muulla ei ole puhelinta, kelle soittaa, niin eihän se nyt kauheasti ole järkeä.
Mä voisin tuosta muutoksesta lisätä sen, että yksi konkreettinen muutos tietysti, mikä on tapahtunut netin käytössä, on tämä mobiilisuuden tuleminen, eli hirveän monella on nykyään älypuhelin ja Facebook ja muiden yhteisöpalveluiden käyttö on kasvanut voimakkaasti just sen ansiosta, että se on koko ajan käsillä se netti. Okei, no jatketaan sitten eteenpäin keskustelussa. No niin kuin tässä todettiin, niin tosiaan netin käyttö on olennainen osa oikeastaan meidän kaikkien arkea aika lailla. Ja nuorilla yhä enemmän myös tämä sosiaalisen median käyttö tai sen käyttö yleistyy ehkä eniten nuorten keskuudessa. Mitä olette mieltä, tulisiko verkko-osaaminen olla osa nuorten parissa työskentelevien perusammattitaitoa? Minkälaisia ajatuksia tästä herää, jos aloitetaan vaikka Jarmosta? No verkon käyttö, nettiosaaminen alkaa nykypäivänä olla osana ihan kenen tahansa kansalaistaitoja, ainakin jossain määrin. Kohtahan meillä ei pysty pankkiasioitakaan hoitamaan, jos ei osaa mennä verkkoon. Näin se vaan menee, piti siitä sitten tai ei. Mutta mitä nuorisotyöhön tulee ihan tuollaiseen perinteiseen, niin onhan se varmasti aika vaikea avata keskustelua jonkun nuoren kanssa, joka hyvinkin tarkkaan tuntee verkkoasioita, jos itse on täysin ulalla niistä. Ja vielä suhtautuukin verkkoasioihin sillä lailla vähättelevästi ja pahimmillaan jopa tähän nuoreen sillä tavalla vähän vieroksuvalla asenteella. Joo, mä itse asiassa ihan samaa mieltä. Ja sitten vielä se, että nuoret niinku, ne löytää helpommin sieltä netistä. Tai silleen, että se on niinku, sit lisäksi niinku tiedotus niinku netin kautta. Esimerkiksi jos nuorisotilalla on omat nämä Facebook-sivut, niin sen kautta voidaan tiedottaa, mitä siellä tilalla tapahtuu. Joo. Tässä oikeastaan vielä lisäisin justiin sen vielä Marjalle, että tavallaan pohdintana siitä, että minkälaista lisäarvoa tavallaan se sitten verkon käyttö siihen tuo. Että mainitsitkin tästä muutaman esimerkin. Tuleeko sulla vielä jotain muitakin esimerkkejä mieleen siitä, että miten se verkon hyödyntäminen sitten palvelee tarkoitustaan nuorisotyössä? No siis mulla tulee mieleen lähinnä vaan se nuorten tavoitettavuus. Että se on mun mielestä aika helppoa silleen verkon kautta. Joo, tosi tärkeätähän se on. Ja nyt kun ajatellaan vielä tämmöistä perusnuorisotyön yksikköä, missä on henkilöstöä ikärakenteelta erilaista, niin ilman muuta silloin sieltä varttuneimmasta päästä, josta se osaaminen ehkä ei ole niin aina ajantasasta, niin sit sitä pyritään niinku kehittämään ja kouluttamaan. Ja tässä lähtisin myöskin näihin vahvuuksiin, että jos on sellaisia nuorisotyöntekijöitä, joita kovasti aihe niin kuin kiinnostaa, niin ei muuta kuin vaan enemmän antaa löysiä sinne suuntaan, koska se on meidän etu, mitä enemmän useimmissa ympäristöissä niitä nuoria tavataan, niin näinhän se on. Jokainen nuorisotila taitaa nykyisin tänä päivänä olla Facebookissa. Se on nopeampi tapa tavoittaa ne nuoret, jos tilat on kiinni, kuin se, että viedään se lappu sinne ovelle ja ne tulee polkupyörällä sinne ja katsoo, että ei tänään ollutkaan tilaa auki. Että kyllä se näin on. Täällä on kysymys. No ei niinkään kysymys, vaan enemmänkin tämmöinen huomio, että tuossa puhuttiin siitä, että kuinka nuoret tavoittaa tavallaan sieltä verkosta, mutta mun mielestä tässä just siitä, että tarvitsisi olla ammattilainen sitä verkkoa, niin mun mielestä siinä kannattaa muistaa se puoli, että siinä on myöskin se, että se nuori tavoittaa sen ammattilaisen sieltä verkosta. Eli se ei vaan niin kuin ole sitä, että ammattilainen tavoittaa sen nuori, vaan se on myöskin sitä, että jos nuorella on kysymyksiä, huolia, kaikkea sitä, niin hän pystyy myöskin tuomaan sen silloin sille ammattilaiselle, jos hän on siellä verkossa. Ja niin kuin tähän nojaten, niin mun mielestä se on täysin välttämätöntä nuorisotyössä, että sillä ammattilaisella on myöskin siellä oikeasti läsnä siellä verkossa helposti saavutettavissa. Kiitos kommentista. Herääkö panelisteilla ajatuksia esitetystä? Tästä verkkotaitojen merkityksestä vielä sanoa sen, että mä en valitettavasti pysty mitään draamaa tähän tuomaan, että mä olen samaa mieltä kuin edelliset panelistit, mutta semmoinen mielenkiintoinen statistiikka, että kun tutkittiin just Habbo-käyttäjiä ja sitä, kuinka voimakkaasti he samaistuu, eli koko ajan yhteenkuuluvuutta sen oman Habbo-porukkansa kanssa, niin he itse asiassa niin samaistu yhtä voimakkaasti Habbo-porukkaan kuin oman perheeseensä ja voimakkaammin kuin esimerkiksi naapurustoon tai tämmöisiin perinteisempiin vertaisryhmiin. Eli se kertoo siitä, että jos se nuoriso-ohjaaja ei sitten ymmärrä sitä
ja kenties jopa vähättelee vielä sen verkkoyhteisön merkitystä sen niin kuin, nuoren itsensä kannalta ja sen merkitystä, sen verkkoyhteisön merkitystä, sen nuoren itsensä identiteetille merkitystä. Riippumatta siitä, mikä se merkitystä, sen nuoren työntekijä itsensä käsitys siitä on, että onko se hyvä asia vai huono asia. Työntekijä käsitys siitä on, että onko se hyvä asia vai huono asia. Jos ei kyetä ottaa tosissaan sitä tosiasiaa, että se voi olla yhtä tärkeä vertaa sitä tosiasiaa kuin tuo oma peilä, niin silloin en usko, että sitä palvelee oma peilä yhtä tärkeä nuosta asianmukaisesti. Tosi vielä täytyy sanoa, että tässä on tietysti voimakasta vaihtelua, että sitten meillä on nuoria, jotka ei ollenkaan verkossa. Että ei se sitä tarkoita, että kaikki pitäisi lähestyä samalla tavalla. Tästä päästäänkin hyvin siihen verkon avulla tehtävään nuorille suunnattuun työhön ja sen mahdollisuuksiin ja haasteisiin, mitä tässä on jo vähän päästy aloittelemaan. Aloitetaan vaikka Sirpasta tällä kertaa. Minkälaisia mahdollisuuksia ja tai haasteita näet itse? No jos lähdetään näistä tämmöisistä mahdollisuuspuolista, niin tämä globaalius, tämä on pienentänyt nyt ylipäätäänkin tätä maapalloa ja tuo lähemmäs asioita sen nuoren elämässä. Ja silloin se koen, että se on aina niin kuin mahdollisuus monelle jutulle. Ja nimenomaan se on mahdollista ja se, että ne on nyt lähempänä siinä ne asiat. Ja sitten nyt kun ajattelen sellaista nuorta, joka siellä omalla koneellaan niin kuin pääsee semmoisten yhteisöjen jäseneksi, esimerkiksi jos on niin pienen alan sektorin harraste, mitä hän, ja sitä ei sieltä omalta kaupungilta löydy, niin sitten hän voi sieltä verkosta löytää sen saman alan ihmisiä. Se voi olla se sitten hyvin tärkeä sellainen eteenpäin vievä voima, että hei, tässä maailmassa on muitakin sellaisia, jotka on kiinnostunut just tästä pienestä alueesta, jota se lähinuorisotila ei ehkä siellä ymmärretä yhtään mitään vielä tämän suuntaisesta jutusta. Mutta sitten taas niihin haasteisiin, niin sitten se, mitä se toinen puoli siellä verkossa tarjoaa, niin on tietyllä tavalla se ihmisen, meidän käyttäytyminen esimerkiksi tietyn näköisenä kasvottomana anonyymiys, mikä siellä on, niin se mahdollistaa meitä olemaan jotakin muuta kuin me siellä olemme. Ja sitten kun ajatellaan ehkä tätä nuorta ihmistä, niin sieltä voi niitä pettymyksiäkin sitten tulla, ja mikä se sitten se jokaisen pettymyksen sietokyky on, niin se voi niitä haasteita tuoda. Ja oikeasti just se, että jos siellä jossakin kontaktissa tai chatissa oot, ja toinen osoittaa jonkunnäköistä kiintymystä tai kiinnostusta johonkin, niin sehän voi sitten loppupeleissä olla ihan niin kuin vaan tyhjää puhetta, että niin kuin kaikki tiedämme, että siellä myöskin se toinen puoli on, niin siinä välissä nyt sitten pitäisi seikkailla ja koittaa sieltä löytää se, että mihin uskotaan ja mihin ei. Vili. Joo, tulee mieleen paljonkin haasteita ja mahdollisuuksia. Mä aloitan pessimistisesti näistä haasteista. Tai sitten mä voin tietysti esittää niihin ratkaisuja ja mahdollisuuksia. Sanoisin, että yksi haaste on varmasti se, kuinka fragmentoitunut sitten kuitenkin verkkoympäristö on. Että jos puhutaan, että nuorisotyö menee verkkoon, niin minne sinne? Siis Facebook on tietysti yksi paikka, mutta on paljon nuoria, jotka ei ole feissarissa. Että laitetaanko, ja itse kun olen tutkinut nettipelejä, missä on hyvin monimutkaisia sosiaalisia formaatioita, että erilaisia ryhmiä, organisaatioita, kiltoja, niin laitetaanko sinne jokaisen kaupungin työntekijä sitten niin kuin istumaan, mikä on hienoa tietysti, jos siihen päästäisiin, mutta ainakin niin kuin, menemättä siihen sen, ettei nyt loukata ketään tässä. Mutta ei se tule ole käytännössä mahdollista. Ja sitten mä pystyn heti esittämään tähän näin tämmöisen mahdollisuuden ikään kuin vastauksena. Ja kyllä se on yhteistyö ja jonkunlainen ehkä vapaaehtoisten mukaan ottaminen. Et mä oon itse havainnoinut, niin kun nyt mä vasta ymmärrän täällä, että tää on ollut tämmöistä niin kuin nuorisotyötä tavallaan, mitä siellä on tapahtunut. Havainnoinut sitä, miten kun samassa tämmöisessä esimerkiksi pelikillassa, on tämmöinen nettipeli, missä on sitten tämmöinen ryhmä, johon kuuluu vaikka 100 tai 200 ihmistä, ja sitten ne kilpailee muita vastaavia ryhmiä vastaan, ja usein tuollaisen ryhmän kuuluu sitten hyvin eri-ikäisiä ihmisiä. Niin siellä ihan 15-16-vuotiaat nuoret tulee tekemisiin sitten 3-4-50-kymppisten, useimmin pappojen, mutta joskus myöskin naisten kanssa, ja
joskus ne on sitten ne on hyviä roolimalleja ja tota, ne ei siedä esimerkiksi kiroilemista siellä ne vanhemmat usein, että ne tavallaan siistii sen kommunikaation. Muutenkin vastustajan kunnioittaminen ja tämmöiset niin hyvät tavat on sitten kunniassa näissä yhteisöissä. Sitten taas toisaalta löytyy huonoja esimerkkejä, että ne roolimallit ei olekaan yhtä hyvin. Niin tulee vaan mieleen tämmöinen, että voisiko näitä ihmisiä, siis vanhempia ihmisiä, jotka pelaa. Nehän on käytännössä siis tekee just sitä, mitä nyt nuorisotyöntekijä tekee, että menee sinne, missä nuoret on. Antaa sitä omaa esimerkkiä siitä, miten yhteiskunnassa ollaan ja miten aikuisena ollaan. Niin jos heitä voisi jotenkin kouluttaa tai sertifioida, niin silloin teillä voisi olla jonkunlainen verkosto, joka oikeasti pystyisi yltämään sinne kaikkiin mahdollisiin eri netin notkoihin, mihin ei pelkkä Facebook yllä. Tähän katson yleisöön päin ja kysyn, että onko näihin kahteen esimerkiksi kommentteja. Mielenkiintoinen näkökulma toi Vilille. Tai herääkö nyt tähän väliin? Joo, sieltä. Joo, no näin tota vannoutuneena pelaajana tässä tosiaan myös semmoisena 5-vuotiaana oman tietokoneen saanut ja alkanut pelailemaan, niin mä ainakin olen tämän Vilin kanssa ihan täydellisesti samoilla linjoilla, että siis käytännössä kaikkia nuoria tai suurimpaa osaa nuoria ei saa kiinni oikeastaan mistään muuta kuin missä ne sitten itse on. Ja kun ne ei pyörisi välttämättä siellä, mihinkä ne halutaan mennä pyörimään. Harvemmin ne just menee sinne, minne halutaan. Ajattelin sitä, että ainakin omat frendit tuossa nuorempana, kun menivät jonnekin nuorisotaloille tuolla Mäntsälässä, missä olen syntynyt, niin ne meni sinne sen takia, koska siellä oli ne frendit ja siellä oli se paikka, missä hengailtiin. Mutta netissä se ei toimi ihan sillä tavalla, koska kuka tahansa voi löytää ne uudet frendit jostain muualta, ja siellä on ne niiden kiinnostuksen aiheet, koska esimerkiksi itse olen löytänyt todella paljon hyviä frendejä usein eri peli osalta, ja mä en ole oikeastaan itsekään ikinä yhdessä paikassa. Ja siellä on just näitä ihmisiä, on vanhempia 30-vuotiaita, 20-vuotiaita, ja mitä tahansa, siellä on nuorempaa 10-vuotiaista, 15-vuotiaista, ja ne sitten tulee siellä toimimaan yhdessä, ja sitten menee niin kuin muihin mestoihin taas, ja sitten ne taas välillä palaa sinne, ja ne on niin, kuin niin hajallaan joka puolelle, että niitä ei oikeastaan varmaan ikinä pysty saamaan samalla tavalla kuin nuorisotaloissa yhteen paikkaan, mitä on ehkä esimerkiksi Mäntsälässä yksi nuorisotalo, niin sinnehän ne kaikki menee, koska ne kaikki on siellä, mutta netissä ei vaan toimi ikinä silleen. Kiitos tuesta. Ja mä komppaan vielä sua sillä tavalla, että mä oon ihan samaa mieltä, että siis nuorisotilojen rakentaminen kaupunkitilaan on tärkeää sen takia, että nuorille ei ole välttämättä paikkoja mennä kaupungissa, mutta nettihan täys siis paikkoja nuorille mennä. Et ei sinne tarvii mun mielestä julkisen sektorin ruveta rakentaa tiloja yhtään enempää. Et niitä on jo riittävästi. Eikä niihin pysty sillä tavalla houkuttelemaan myöskään nuoria. Et kyllä niillä on, niinku, nuoret itse tietää, niin on valmiiksi omat paikat ja harrastukset. Heräskö tästä muita kommentteja tai kysymyksiä? Jarmo. Ihana nähdä, mitä samoilla linjoilla tunnutaan menevä ja tosi mielenkiintoista nähdä, että näköjään meikäläisen porukka ainoastaan tekee täällä kysymyksiä. Mä luulen, että Saku on ainoa, joka on siellä Twitterissäkin siellä kankaalla. Se on se kananmuna siellä, jos mietit. Oletko niin maksanut niille jotain, ne esittää sun mielipiteitä sieltä? No en mä muuta kuin tuolle yhdelle, tuolle äskeisemmälle. Mahdollisuuksia ja haasteet oli se alkuperäinen kysymys, mitä verkko tarjoaa. No taas kerran joudutaan kelaamaan takaisin siihen, että mikä verkko on, miten verkko toimii ja löydetään sieltä kautta sitten ne mahdollisuudet ja haasteet. Verkkohan on periaatteessa täydellisen anonymiteetin mahdollistama viestintätapa kaikki ne mahdollisuuksineen ja kaikella sillä sonnalla, mitä siihen voidaan laittaa kiinni. Ja tässä on olemassa sekä mahdollisuuksia että haasteita. Pelkästään se anonymiteetin mahdollistaminen on ehdottomasti yksi mahdollisuus. Siellä on paljon helpompi lähestyä ihmisiä, siellä on paljon helpompi tulla sellaisilla asioilla vastaan, mitkä ei kasvotusten onnistuisi. Sitten vastaavasti taas siellä on helpompi heittää sitä lokaa ja joku voi halutessaan vaikka haukkua meikäläiset tuossa screenillä suhteellisen anonyymisti ja sille on vaikea tehdä mitään. Eli se täytyy se asia siinä hyväksyä. Ja tuossa Vrede mainitsi omassa puheessaan, että on paljon sinällään hyviä palveluita, mistä saa tietynlaista kohdennettua
palvelua, mutta siinä on tosiaankin se ongelma, että kuinka aitoa se kohtaaminen siellä on. Koska mä oon tätä moneen otteeseen sanonut monissa puheissa, että se tapa, millä nuorisotyö ja nuoret lähestyy verkkoa, on valitettavasti niin kovin erilainen. Verke piti toissapäivänä tuossa pelitalolla Facebook-koulutusta ja siellä taas karskahti mun korvaan sellainen sana kuin työntekijäprofiilit, mikä heti kertoo sen, miten eri tavalla nuoret ja nuorisotyöntekijät lähestyy verkkoa. Nuorilla se kommunikaatio voi olla hyvinkin henkilökohtaisesti, hyvinkin aitoa, ja jos nuorisotyöntekijä suhtautuu siihen sillä lailla, että mä tuun työpaikalle tänne niin kuin kohtaamaan nuoria duunikseni, ja sitten sen jälkeen mä lähden himaan, ja mulla on himassa, siellä voi olla niitä juoppokuvia siinä omassa profiilissa, mutta sitten on työprofiili erikseen, niin siitä ei tule kovin aitoa siitä kohtaamisesta. Ja tässä on semmoinen yksi haaste, mihin pitäisi löytää ratkaisu. Ja kolmas asia vielä liittyy sitten tähän verkon valtavan nopeeseen muutokseen ja siihen, kuinka dynaaminen ympäristö se on. Et nuorisotyö liikkuu hyvin hitaasti ympäristöstä toiseen, jos siihen suhtaudutaan niin, että mennään johonkin paikkaan tekemään nuorisotyötä. Se on tosi hidasta. Se on vähän niin kuin rakennettaisiin talo Facebookiin. Se on hidasta. Mutta nuorethan käyttäytyy silleen, että joku sanoo, että tuu tuohon palveluun, tässä on tämmöinen tosi mukava palvelu, sitten se rekkaa sinne, sitten se menee kattoon, kato tuolla joku kiva gimma, sitten se jääkin juttelemaan siihen palveluun, sitten se käyttää sitä palvelua enemmän kuin sitä toista. Et se tapa käyttää verkkoa on kovin kovin erilainen. No, siis mäkin olisin just maininnut tuon muuttuvuuden, tai että, niin kuin edellisessäkin puheessa oli, että kun nuorisotila se pysyy siellä tietyssä paikassa, niin verkossa se saattaa niin kuin nuoret niin kuin liikkuu just paikasta toiseen, yhteisöstä toiseen. Että niin kuin niitä pitäisi, se on yksi haaste, että niin kuin ostaa seurata niitä nuoria. Hei, sen verran haluan nyt tähän dramatiikkaa rakentaa, että ei me nyt niin hitaita olla. Että me ollaan varmaan näistä virallisista tahoista kaikista notkeinta, että miettikääpä sitä. Joo, mä voisin kompata tota. Eli mulla oli yhtenä mahdollisuutena tämä, että nyt kun on ollut paljon tapetilla tämä, miten joskus valtion puolella ei olla kovin notkeita IT:n suhteen. Nämä IT-järjestelmähankkeet tahtoo epäonnistua ja niin se tätä käyttäjää huomioon. Tänne e-government ei ole edistynyt kovin hyvin Suomessa. Niin olisiko nuorisotyö niin kuin se hallinnon ala sitten, jolla on kuitenkin paras käytännön kokemus siitä, että mikä on se hallintoalamaisen niin kuin käytännön nettiarki ja minkälaisilla palveluilla sitä voitaisiin tukea. Eli pystyisittekö te tarjoamaan teidän asiantuntemusta sitten muille julkisen sektorin organisaatioille, joilla puuttuu se tieto siitä, että miten kansalaisen nettiarkea tuettaisiin julkisilla palveluilla. Ja toi, jos mä voin jatkaa, mulla on pitkä lista, mutta keskeyttäkää sitten, kun kyllä sitä kuuntelee. Niin, mahdollisuuksista, niin no, mainittiin jo, mutta tuo vähän konkreettia tuohon, eli tämä, mitä kutsutaan disinhibitioefektiksi, että anonyymissa kommunikaatiossa on helpompi ehkä tuoda itsestään esille sellaisia puolita, puhua asioista, mistä ei muuten voisi puhua, no, se on hyvin tunnettu asia. Siihen konkreettiaan, niin sukupuoliroolit. Mä oon itse yhteistyössä Tokion yliopiston, mä oon 3,5 vuotta asunut Tokiossa vieraana tutkijana, ja siellä tutkittiin tällaista muun muassa, että miten sukupuoli vaikuttaa avun pyytämiseen verkkoympäristössä, erityisesti verkkopeleissä. Ja tunnetusti miesrooliin kuuluu osittain tämmöinen, että ei voida pyytää apua niin herkästi. Ja sillä on sitten erilaisia negatiivisia seurauksia miehille, että ei hakeuduta ajoissa terveydenhoitoon tai ei pyydetä apua koulutuksessa, niin tulokset on koulutustulokset, terveydenhoito, kaikki muu, niin no, menee huonommin miesten osalta tämän takia. Varmaan pätee myöskin nuoriin poikiin. Mutta nyt verkkopelissä, missä voi valita itselleen hahmon, voi valita, että pelaakin naishahmoa, niin meidän tulokset näytti, että nämä miehet, jotka pelas naishahmoa, niin pyysi herkemmin apua, kun niillä tuli ongelmia siinä pelissä, niin pelitovereilta vertaisryhmältään, kuin miespelaajat, jotka pelas mieshahmoa. Ja me tulkittiin sitä niin, että tämä naisen vaatteessa esiintyminen, niin se tavallaan vapautti nämä miehet siitä sukupuoliroolinsa kahleista ja mahdollisti sen, että ne pystyi hakemaan apua ongelmiinsa. Eli tämä on tämmöinen mahdollisuus, mitä voi miettiä verkkonuorisotyössä, että kohtaa niitä nuoria anonyymeissä tiloissa tai tiloissa, mitkä mahdollistaa sen oman identiteetin kanssa leikkimisen. Ja kokonaan oma tarinaansa on sitten tietysti sukupuolivähemmistöt, seksuaalivähemmistöt ja heidän kohtaamisensa.
Mä otan sen naishahmon yleensä kyllä ihan vaan sen takia, että se näyttää kivemmalta siinä pelissä, mutta tässä on varmasti ihan vinha perä kyllä. Tyttöjen mukaan saaminen on muuten sitten mun siellä haastesektorilla, eli kyllähän kuitenkin sitten monet pelit on vieläkin niin kuin miehisiä ympäristöjä. Facebookin sosiaaliset pelit, niin siellä on itse asiassa aika jännä, että niin kuin keski-ikäistyvät naiset on merkittävämpi pelaajaryhmä kuin pojat. Mutta sitten just esimerkiksi nämä kilpailu, niin kuin e-sports tämmöiset, niin ne on hyvin pitkälti miesten puuhaa. Ja osittain se johtuu siitä, että ne on rakennettu semmoisiksi, että siellä on se tavallaan se kuvasto, jos ajattelee sitä niin kuin kuvastoa, mikä siellä on, niin se on semmoista, että siinä on se sukupuoliroolit on hirveän vahvasti annettu. Naiset on, tiedätte minkälaisena ne esitetään siellä, niin se ei ole hirveän helppo ympäristö sitten, tiedätkö, niin kuin tytöille lähteä mukaan. Ja jos tyttö ilmestyy venttiin tai tämmöiseen niin kuin puhekanavalle, että siellä on pelkkiä miesääniä, jotka puhuu, pelataan jotain peliä. Sitten sinne ilmestyy joku naisääni yhtäkkiä, niin sitä on sen verran vähän vielä, että se aiheuttaa aikamoisen reaktion joskus. Ja sen takia se on semmoinen asia, missä tarvitsisi tytöt tukea mun mielestä. Sulla on ehkä käytännön kokemuksia, miten teidän porukassa tämä toimii. Et mun mielestä semmoiset porukat, jossa rupeaa olemaan sitten naisiin mukana, siellä se normalisoituu. Että siellä se ei ole enää niin kuin iso juttu, mutta jos sulla on kokemuksia, ainakin kuule mielelläni. No mä luulen, että se on just se ensimmäinen kynnys, mistä puhuit, on se kaiken hankalin, että kun sinne saa ne muutamat tytöt mukaan, niin sitten se on paljon helpompi lähteä sen jälkeen siihen porukkaan, kun se ei ole enää niin vierasta ja outoa se, että siellä on tyttöjä joukossa. Onhan me paljon painittu ja mietitty sitä, että millä ne tytöt oikeasti sais mukaan tuohon peliin. Ja kun näitte tämän tanssipelitouhun täällä, niin se on varitettavan surullinen juttu, että ne heilläkin enemmistö on siellä miehiä siinä porukassa, vaikka kuvittelisit, että toi on hyvinkin tuollainen naisiin helposti vetoava laji, niin ehkä se on se kilpailullisuus. Mä luulen, että jotkut sukupuoliroolit on vaan tullut jäädäkseen, ja en mä tiedä, kannattaako sitä aina väkisin tuulimyllyä vastaan niin, taistella. Mutta sen mä halusin sitten muistuttaa, että miksi on tärkeää saada kuitenkin naisia kiinnostua teknologiasta nettiin, että se on kuitenkin hirveän merkittävä vallankäytön väline tänä päivänä, ja verkko-osaaminen on hirveän tärkeä yhteiskunnallinen taito, tekniset ammatit on ansaitse hyvin ja niin edespäin. Että kyllä se on mun mielestä tärkeää, että se, että nuorista lähtien niin ei ruveta rakentamaan sukupuolirooleja, että tämä on poikien hommaa ja tytöillä on sitten omat harrastukset. Se on ehkä haaste teille. Se on ehdottoman tärkeää. Kyllä mä olen täysin samaa mieltä. Kyllä siitä tietenkin syntyy tulevaisuuden lasikatto, jos me rakennetaan sellainen järjestelmä, missä miehillä on verkko-osaaminen automaattisesti vahvempaa kuin naisilla. Onhan se aivan totta. Täällä olisi yleisökommentti. Joo, yleisökysymys otetaan. Tämä keskustelu kerkesi menee jo aika pitkälle siitä, mitä meinasin kysyä, mutta en malta olla palaamatta siihen, että mitä mieltä te olette nyt tässä, kun on kuunnellut näitä erilaisia mielipiteitä, niin siitä, että millä roolilla sen nuorisotyön sinne verkkoon pitäisi mennä. Että jotenkin kuuntelee se, että ajatus siitä, että niin kuin sanottiin, että on mahdoton levittäytyä joka puolelle ja sitten ajatus siitä, että voisiko näitä vapaaehtoisia valjastaa. Jotenkin hauska ajatus sekin ja varmaan ihan hyväkin, mutta onko sekään nyt kovin realistinen sitten, jos miettii, että pelkästään pelikiltoja on niin kuin satoja, jollei tuhansia, saatika sitten kaikkia muita ympäristöjä. Ja sitten toisaalta tämä kommentti siitä, että nuorethan menee sellaiseen palveluun, mikä niitä niin kuin huvittaa. Ja tavallaan, että onko meillä nuorisotyöllä edes mahdollisuutta lähteä niin kuin havittelemaan niitä joitain ympäristöjä, joihin nuoret menee, jotta me tavoitettaisiin joku murto-osa, vai pitäisikö nuorisotyön sittenkin keskittyä jotenkin kuitenkin rakentamaan niitä jotain taloja tai muita, niin kuin, että olla siellä verkossa jotenkin läsnä niin, että nuoret voi tavoittaa, mutta että unohtaa se niin kuin kaikkien tavoittelu. Vähän tätä kahtia jakossa, että kumpaan suuntaan nuorisotyön teidän mielestä pitäisi mennä. Kiitos kysymyksestä. Kuka ottaa kopin? Voin ainakin sen verran voin sanoa toista vähän itseäni, että tietylle palvelulle on ehdottomasti tarve ja siitä on pidettävä kiinni. Eli puhun näistä tämmöisistä ehkä vähän työpaikkamaisista terveydenhuoltoalan, sosiaalialan palveluista, jotka on ehkä ottanut sitä vähän sitä roolia, mikä 90-luvulla oli näillä lasten ja nuorten neuvovilla puhelimilla. Soitit sinne anonyyminen ja kerroit murheesta, nyt se on vaan sama palvelua viety verkkoon. Et sille on tarve ollut aikaisemmin ja minusta se toteuttaa edelleen ihan hyvin sitä. Haluaako joku jatkaa? No mä voin jatkaa, että olen samaa mieltä tosta, että on ne tietyt palvelut. Tämä on nyt
pitkällisen niin kuin 30 sekunnin pohtimisen tuloksena tämmöinen strategia nuorisotyö tästä eteenpäin, mutta siis tietyt tämmöiset palvelut, mitkä tarvii sitä asiantuntemusta, tietynlaista voimakasta asiantuntemusta, niin ne keskitetysti ja niitä ehkä nuoret osaa sitten enemmän itse hakea, että ne on semmoisia, kun on jo hätä, niin haetaan sitten. Mutta kyllä mä niin kuin ajattelisin vakavasti tätä vapaaehtoisasiaa. Että on olemassa, siis tietokonepelien pelaaminenhan ei ole enää mikään nuorten juttu, vaan keskimääräinen pelaaja on semmoinen 35-37-vuotias mies, mutta useimmin myös nainen. Ja tällaiset ihmiset, niin sieltä varmasti löytyy joukosta paljon ihmisiä, jotka on orientoitunut tämmöiseen vapaaehtoistoimintaan. Ja he voisivat olla hyvinkin kiinnostuneita ole sitten jonkunlaisia vapaaehtoisia verkossa. He menee niiden samojen trendien mukana kuin mitä nuoret pelaajat menee ja nuoret verkon käyttäjät menee. Kun tulee uusi palvelu, niin he on siellä mukana ja he on siellä aallonharjalla. Mutta jos he olisivat tämmöinen vastuullinen aikuinen ihminen siellä joukossa, niin he voisivat saavuttaa uskoakseni niitä nuorisotyön tavoitteet, kun yritetään tukea nuorten aikuistumista ja yhteiskunnan jäseniksi kasvamista. Nyt kun mä sain tämän mikrofonin, mä heti heitän takaisin siis tätä, että kun mä mietin sitä, että onko tarvetta sille, että nämä vapaaehtoiset aikuiset tai ne verkossa toimivat aikuiset valjastetaan nuorisotyön niin kuin tänne organisaatioon, että onko sille tarvetta? Ehkä sen takia, koska siellä on myöskin niin kuin huonoja esiin, siellä on huonoja aikuisia, eli joku semmoinen niin kuin seula ja sitten jos ihmiselle sanotaan, että annetaan tämmöinen niinku tehtävä, että sä oot nyt kasvatuksellisessa roolissa, niin uskon, että he ottaa sen vähän enemmän tosissaan kuin mitä. Niin kuin sanoin, niin siinä ohella sitä jo tapahtuu huomaamatta, mutta uskoisin, että se vaikutus saattaisi olla voimakkaampi. Sitten on tämmöisiä netin kaikuja, jos me otetaan negatiivisia puolia, niin netin kaikukammioita esimerkiksi, missä sitten on samanmielisten porukka, jossa sitten kehittyy äärimielipiteitä, koska siellä vaan kaiutetaan ajatuksia edes takaisin. Esimerkiksi kun tämmöisiäkin on paljon, niin ei niihin voi jokaisen erikseen tarttua, mutta jos tämmöisiä vapaaehtoisia olisi, jotka sitten kokisi asiakseen ehkä tuoda sinne järjen ääntä, niin kenties se voisi onnistua. Tosiaan tämä oli 30 sekunnin pohtimisen tulos. Tuosta vapaaehtoisuudestakin on esimerkki, esimerkiksi tuo Manteli-chatti, ja se on toiminut oikeastaan pelkästään vapaaehtoisuudesta. Mun mielestä tässä on toiminut tosi hyvin. Hyvä huomio. Siellä oli takana Semmoista mietin tässä vaan, kun mietin omia netissä olevia verkostoja, niin ainakin itse olen verkostoitunut silleen tiettyjen asioiden ympärille. Että mulla on netissä on omat verkostot niille mun koulukavereille, mulla on netissä omat verkostot mun myöhemmille opiskeluystäville, mulla on omat verkostot mun pelikavereille. Niin voisiko, tässä tämä on tämmöinen kysymys ja tämmöinen ajatus, että voisiko tämän mieluummin tehdäkin niin, että olisi ne nuorisotyössä olisi niillä jokaisella olisi tavallaan vähän omat verkostot, minne se yksi nuorisotyöntekijä menee. Eli ei olisikaan silleen, että ei olisikaan niin tälleen kuntarajoitteisesti, vaan just tämmöisen verken kautta, olisikin silleen, että siellä on se yksi nuorisotyöntekijä, joka toimikin siellä VOVissa. Se on niin kuin sinne koittaa verkostoutua niin hyvin kuin ne pystyy. Ja sitten olisi myöskin silleen, että sitten taas toisaalta kuntapoliittisesti, niin olisi se joku, joka olisi siellä sen kunnan sisäisessä. Itse ainakin muistan, että kun alun perin verkostoitu, kun porvoolainen itse olen alun perin, niin meillä oli se oma Porvoo-kanava, missä on niitä porvoolaisia ihmisiä. Niin se voisi verkostoitua sinne tavallaan, että ei niinkään koeteta mennä sinne väkisin sinne, missä ne on, vaan koetetaan verkostoitua niiden asioihin, eikä niinkään niihin ihmisiin. Kiitos. Suvilla oli tässä. Saako mikkiä? Ehkä lähinnä siksi, että netin välitykselläkin saadaan kaikki. Kiitos. Mä oon Suvi Kuikka ja ollut muun muassa tuossa äsken mainittiin toi Manteli-chatti, niin ollut aikoinaan perustamassa sitä ja se on just hyvä osoitus siitä, miten tosiaan vapaaehtoiset saadaan mukaan. Mutta mä olisin tuohon viimeiseen puheenvuoroon, niin mä en voisi niinku enempää olla samaa mieltä. Eli kun tässä niinku jotenkin mä oon tunnin nyt tätä keskustelua seurannut silleen vääntelehtien, että perustetaanko me taloja vai otetaanko me vaan joku palvelu tai muu. Et mä ehkä itse olen ollut niin kauan tässä hommassa mukana, että jotenkin haluaa katsoa kauemmaksi tätä työtä. Ja tuo, että sä sanot, että yksi nuorisotyöntekijä VOVI ja yksi Porvoo yhteisöön, niin mä sanoisin, että useita sinne, mutta just tällä periaatteella. Et musta se oli tosiaan niinku semmoinen oivallus, jossa vihdoinkin niinku kääntyi tämä iso reki jotenkin toiseen suuntaan. Kiitos. Kiitos Suvi. Okei, no siirrytään. Odota pieni hetki, täältä vinkkaillaan Tiinalla.
täältä Twitteristä on tullut toivetta, että myöskin näihin kommentteihin jollain lailla huomioitaisiin tässä keskustelussa. Eli mä oon yrittänyt tänne nyt muutamia poimia. Eli tämmöisiä kommentteja esimerkiksi, että häiritsee, että nuorisotyö on nuorten hyväksi toimimista. Tällainen ajatus. Ja sitten myöskin tämä oli täällä parissa kommentissa, että enemmän vanhempien sopeuttamista nuorten elämään ja maailmaan, eikä päinvastoin. Ja nuoret verkossa aikuiset kommentoi, eli niin kuin tässäkin nyt tapahtuu. Ja sitten myöskin toivottiin, että tätä tavoitettavuutta verkkotyössä mitattaisiin myös laadullisesti, eikä pelkästään määrällisesti, että onko näihin jotain kommentteja. Kiitos, Tiina. Eli kommentteja. No, herääkö? Olette semmoisen nopean kommentin, että mä oon varmaan jo itse saavuttanut sen iän, että koen tarpeelliseksi sanoa näin, mutta että ei aikuisten tarvii kuitenkaan nuoria tässä nyt sillä tavalla, että nuoret on parempia netin käyttäjä. Meidän täytyy oppia nuoriksi ja ihannoida nuoria, niin kuin joskus tapahtuu, vaan kyllä aikuisilla on myös rooli kouluttaa tai opettaa nuorista yhteiskunnan jäseniä. Eli kyllä me se yhteiskunta aina seuraavalle sukupolvelle annetaan eteenpäin. Että ei tässä ole sellaista vallankumousta tapahtunut, että tämä järjestys olisi muuttunut ympäri, tämä oppimisen järjestys. Mites Maria, heräskö sulle jotain ajatuksia noista äskeisistä Twitter-kommenteista? No ei oikeastaan. Mulla meni vähän ohi, anteeksi. Okei. No tehdään sitten niin, että siirrytään eteenpäin. Nyt ollaan keskusteltu paljon liittyen oikeastaan näihin mahdollisuuksiin ja haasteisiin ja sen mukana sitten kaikkeen muuhun, mitä siinä on herännyt. Siirrytään sitten keskustelemaan nuorten vaikuttamisesta ja osallistumisesta. Eli se on ollut täällä muutenkin tänään monta kertaa jo esillä. Nuorisolaissa ja lapsi- ja nuorisopolitiikan kehittämisohjelman yksi keskeinen tavoite on edistää nuorten aktiivista kansalaisuutta ja sosiaalista vahvistamista. Nuori siis nähdään kansalaisena, jolloin oikeus vaikuttaa ja osallistua. Mitä olette mieltä, voiko teidän mielestä verkko toimii nuorten nimenomaan aidon vaikuttamisen ja osallistumisen kanavana? Miksi ei voisi? En mä nyt taas niin kuin palaan tähän verkon rooliin. En mä ymmärrä, minkä ihmeen takia yksi viestintäväline, jos se puhelin voi toimia aidon vaikuttamisen kanavana, niin miksei verkko muka siihen voisi. Mutta niin kauan kuin me ei sitten täällä isommassa portaassa suhtauduta vakavasti niiden nuorten vaikutusmahdollisuuksiin siellä verkossa, niin kauan ei ne nuoretkaan niitä sitten vakavissaan ota. Jos me pannaan sinne joku aloituskanava pystyyn, jonka kommentit nyt menee ehkä jonkun nuorisotyöntekijän seulan läpi ja siinä se, niin eipä se nyt ihan oikeasti kiinnosta niitä nuoria. Et sitten kun voi äänestää verkossa, niin sitten se asia alkaa pikkasen ehkä nappaamaan. Tähän mä esittäisin heti saman tien jatkokysymyksen, eli olisiko sulla, tulisiko nyt mieleen esimerkiksi jotain sitten välineitä tai ideoita siihen, että miten se voitaisiin sitten niin kuin ikään kuin aidosti mahdollistaa? Minusta viedään niitä vaikuttamisen välineitä, mitä meillä on jo ja niitä kanavia, niin viedään niitä vaan sinne verkkoon. Mun mielestä tämä on taas sitten tällainen vähän käänteisesti se nuorisotyö, että viedään näitä niin kuin valtuustokokouksia, viedään ennen kaikkea se äänestämismahdollisuus on se, mitä mä aina huudan, että minkä takia verkossa ei voi äänestää, miksi pitää rahautua tuonne koppiin. Viedään niitä välineitä sinne. Jos se vaan tehdään sillä tavalla vakavissaan ja tosissaan, nuoret kokee sen niin, että tällä on merkitystä, niin kyllä se siinä vaiheessa uskoisin, että ainakin se meikäläiseen toimisi. Maria. Mä haluaisin nostaa tuon ruutin. Et mun mielestä se on niinku ihan loistava juttu. Mä luulen, että se tulee toimia tosi hyvin. Ja sitten muutenkin tuosta vaikuttamisesta, että tässä on aito esimerkki. Mä oon sieltä niinku Habbo-hotellista niinku lähtenyt koko juttu käyntiin. Et kyllä todellakin voi aidosti vaikuttaa. Mun mielestä tämä on niinku tosi aitoa tällä hetkellä, mitä tässä tapahtuu. Voitko selventää, eli tavallaan aloite on lähtenyt Habbo-hotellin käyttäjistä ja siitä on sitten syntynyt tämmöinen virallinen projekti? No siis ei varsinaisesti, siis Netari ei ole lähtenyt niinku Habbosta, siis silleen, vaan että niinku tämä mun osallisuus on lähtenyt niinku siitä, että mä oon ensin käyttänyt Habbo-hotellin ja sieltä alkanut niinku toimia apuohjaajan Netarissa ja sitten
siitä lähtenyt opiskelemaan alaa ja näin. Kiitos Maria. Nyt yleistössä olisi myös kysymys. Joo, moikka. Ismo Kiesiläinen nuorten äänitoimituksesta, työntekijä. Nuorten vaikutusmahdollisuuksista verkossa, niin kyllähän lienee ilmeistä, että nuoret voi vaikuttaa verkossa niissä yhteisöissä, missä he ovat, koska eihän me muuten oltaisiin huolissaan siitä, että mitä ne siellä tekee. Sehän osoittaa vaan sen, että aikuiset ja ammattilaiset ovat huolissaan siitä, että me ei voida vaikuttaa siihen, mitä nuoret verkossa tekee. Eli siis verkon, se, että se perustuu niin paljon yhteisöihin ja kommunikaatioon, niin tavallaan niin kuin automaattisesti takaa sen, että siellä tapahtuu vaikuttamista. Nyt kysymys varmaan onkin siis se, että mihin nuoret sitten verkossa voi vaikuttaa. Ja se taas riippuu siitä, että keitä muita siellä verkossa on kuin nämä kuuluisat nuoret. Esimerkiksi jos me halutaan, että nuoret voi vaikuttaa nuorisotyöhön verkossa, niin silloin nuorisotyöntekijöiden pitää olla verkossa. Myös nuorisotoimen johtajan pitää olla verkossa silloin. Ja jos me halutaan, että nuoret voi vaikuttaa muihin kaupungin asioihin, niin virkamiesten pitää olla niissä ryhmissä, missä keskustellaan vaikka missä skeittaajat keskustelevat skeittauspaikoista tai muista, niin silloin virkamiesten pitää olla mukana niissä keskusteluissa, jolloin voidaan puolia toisin vaikuttaa. Kenties virkamieskin pystyy vaikuttamaan ehkä nuorten näkemyksiin asioista, jos menee mukaan niihin keskusteluihin. Kiitos. Herääkö kommentteja? No, olisin sen verran vaan sanonut tuossa, että nythän nämä kaikennäköiset palvelut, aloitekanavat sun muut, mitä tämä nuorten kuuleminen tullut lakiin, niin sitä on jokaisessa kunnassa niin kuin mietitty kuumeisesti, että mitkä kaikki väylät täytyy niin kuin mahdollistaa nyt, että ne nuoret tulee kuulluksi. Ja niitä on valtavasti niitä väyliä. Ja nyt niin kuin oma murheeni tietyllä tavalla on se, että nyt ollaan tavallaan nopeutettu sitä, että se nuori halutessaan pystyy kertomaan meille mielipiteitä tai monesta asiasta, mutta yhtään ei ole nopeutunut tämä meidän byrokratia siitä, että tapahtuuko sille asialle juurikaan mitään. Et jos nyt pitäisi saada nopeasti skeittipaikkaan kohennusta, niin apua siinä vaan nyt menee niin, että pitää yhdet budjettineuvottelut ottaa, löytyykö sitä rahaa, ja ei ne enää ne kaverit ole siellä skeittaamassa, kun se rahat tulee siihen lopun perin. Ehkä sille seuraavalle sukupolvelle tai muutaman vuoden päästä olevalle. Tämä vaan on niin pirun hidasta vielä tämä, että vaan kerran vuodessa tehdään se budjetti ja sitten taas pelirahat jaetaan ja näin poispäin. Että onko tässä nyt höynäytetty näitä nuoria niin kuin sanoo jotain jostakin asiasta ja sitten taivastellaan täällä, että no nyt me tiedetään mitä mieltä ne on, mutta entäs sitten? Kertokaa. Tähän heittäisin tämmöisen helpon kysymyksen, että miten me voitaisiin mahdollistaa se yhteistyö ja se toiminta nimenomaan ammattilaisten keskuudessa ja hallinnon tasolla, että tämä olisi nopeampaa ja jotenkin tehokkaampaa. Onko tähän mitään helppoja vastauksia tai nopeita 30 sekunnin mietittyjä? Mun on aina helppo sanoa, että kolmas sektori olisi ratkaisu, mutta ei muuta. Ja lisää rahaa kolmannes sektorille, eikö niin? Siis minulle erityisesti. Okei, tässä kohtaa voisi taas kysästä sieltä Tiinalta, että onko noussut Twitteristä kommentteja tähän kohtaan. Okei, kiitos. Mennään sitten eteenpäin. Voisin tuohon äskeiseen vielä nopeasti sen, että mä kannatan kyllä sähköistä vaikuttamista ja hallinnon palveluiden tuomista verkkoon, mutta en sähköistä äänestämistä, koska sen äänestyksen luotettavuutta ei voida taata ainakaan niin kuin valtakunnan tason vaaleissa. Kyllähän mun mielestä ne verkon kautta pystyy vaikuttamaan sillä tavalla, että nykyään perinteinen mediakin nostaa verkossa nousseita puheenaiheita esiin ja keskusteluksi. Sehän on sitä vaikuttamista. Vaikutetaan siihen, mistä valtakunnassa keskustellaan ja minkälaisia mielipiteitä sitten muotoutuu. Mä huomaan, että meillä on aika alkaa rientää. Paljonko meillä on aikaa jäljellä? 0 minuuttia, eli no niin. Pikkuhiljaa joudutaan siis menemään loppuun päin. Onko nyt noussut jotain kysymyksiä tai kommentteja, mitä ehdottomasti haluaisitte esittää, tai onko Twitteristä noussut? Paljon on jäänyt käymättä läpi, että tätä keskustelua on hyvin päästy tässä aloittelemaan. Joo, sieltä. Joo,
Jees, Ville Virto taas. Ja tosiaan siitä yhdestä Twitter-viestistä, jos en ihan tarkalleen muista, miten se meni, mutta puhuttiin just tästä vanhempien ihmisten myös kouluttamisesta, tai silleen, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa, tämä, että nuoret on verkossa ja näin. Ja sitten pitää nyt sanoa, olen tosiaan tämän Suomen elektronisen urheilun toiminnanjohtaja, ihan siitä syystä haluan sanoa sen, että pitää saada aikuisille myös esille näitä oikeasti kaikki hyvät puolet, ja varsinkin nyt oman tittelin puolesta pitää sanoa, että hyvät puolet pelaamisesta ja ne oikeat asiat, mikä siihen kohdistuu, koska siis se on semmoinen stigmatointi, kuuluu kaikkeen pelaamiseen vielä tälläkin hetkellä, ja se on semmoinen asia, mitä mä toivoisin, että tulisi just nuorisotoimien puolesta, että ne pystyy antaa aikuisille ja varsinkin vanhemmille sitä oikeaa ja ajankohtaista tietoa siitä, ettei tule minkäännäköisiä esteitä sitten siihen, että jos nuoret käyttää paljon aikaa verkossa, niin sitten kaikki ajattelee, että se on huono juttu. Tämä oli vaan tämmöinen nopea kommentti siitä yhdestä Twitterin viestistä. Hyvä, että toit ne. Onko vielä jotain kysymyksiä tai kommentteja? No tähän loppuun semmoinen lyhyt viesti, minkä toivoisin, että jokainen panelisti lähettäisi tai tervehdisi, jonka lähettäisi Verkelle tulevaisuuden kannalta, että mitä toivoisitte tai odotatte Verkeltä? No mä odotan ennen kaikkea nyt uusia innovaatioita, että tämä muutoksen hallintaa sanoisin verkkonuorisotyö, että teillä oli monta hanketta ja taustalla ja niitä epäonnistumisiksikin tuossa jo jotakin kutsuttiin, mutta ehkä ne on toiminut aikansa ja sen jälkeen ne on vanhentunut ja se on se realiteetti, jonka kanssa on eletty. Et ehkä kannattaa ruveta rakentamaan mitään isoja linnakkeita, vaan enemmänkin semmoisia mobiileja taistelujoukkoja, jotka pystyy sitten liikkumaan. Joo. Mieluusti halutaan juossa teidän rinnalla tämän asian tiimoilta, että saadaan olla mukana tässä kehittymistyössä ja olla valmiita kaivamaan niitä poteroita ja katsomaan, löytyykö sieltä sitä kultaa ja ei petytä, jos ei löydykään, vaan kaivetaan innolla se seuraava. Joo, mulla oli oikeastaan aika sama, että just kaikki uusia ideoita ja yhteistyötä ja että laajentuisi ja saisi näkyvyyttä. Niin, syntyköön täällä kaikkiin nyt sellainen verkehenki, tehdään rohkeasti ja innovoidaan. Meillä on Verkessä hirveän paljon erilaisia toimijoita, montako niitä sanottiin oleva? 8. 8 toimijaa plus sitten vielä järjestöyhteydet siihen päälle. Siellä on paljon ammattitaitoa kukin omalta kentältään, nyt vaan löydetään se yhteinen henki ja rohkeus toteuttaa asioita, niin uskon, että jotakin saadaan aikaiseksi. Kaukana on ne ajat, kun Helsingissä tehtiin vielä verkkopalveluita ja mietittiin vakavissaan, että kuinka voidaan teknisesti estää muiden kaupunkien nuoria niitä käyttämästä. Ehkä näihin sanoihin on hyvä lopettaa, mutta kiitos kaikille panelisteille ja kiitos kommenteille ja yleisölle. Ja varmasti tämä keskustelu jatkuu vähintäänkin meidän Facebookissa, Twitterissä ja blogissa ja kaikkialla muuallakin. Asioita voi alkaa täyttämään sitten erilaisilla verkkonuorisotyöasioilla. Ja lopuksi ohjelmassa paneeli, päästään Leena ja Heikin ääneen. Saanko pyytää osallistujia istumaan paikoilleen pikkuhiljaa, ohjelma jatkuu.